Oletko koskaan miettinyt esimerkiksi nuotiota sytyttäessä, miksi kaarna tai tuohi irtoaa juuri tuosta puun pinnalta? Tämä johtuu siitä, että siinä puun pinnalla on puurungon pehmein kohta nimeltään jälsi. Jälsi koostuu ohutseinäisistä pehmeistä soluista, jotka kykenevät jakaantumaan. Puun ja kaarnan solut taas eivät jakannu. Ne ovat pitkälle erilastuneita, eli niillä on paksu soluseinä, mikä tekee niistä paljon lujempia. Jakaantuvat jäljensolut tuottavat puusoluja sisälle päin ja nilasoluja ulospäin. Nilasolut yhdessä puun rungon pinnalla olevan korkkisolukon kanssa muodostavat kaarnan. Korkkisolukkoa tuottaa toinen jälsi nimeltään korkkijälsi. Korkki suojaa runkoa ja juuria ympäristöltä, eli mikrobeilta, hyönteisiltä ja kuivuudelta. Nilan tehtävä on kuljettaa yhteyttämistuotteita, kuten sokereita, lehdistä muualle kasvin eri osiin. Puusolut taas kuljettavat vettä ja mineraaleja juuresta muualle kasviin. Puusolujen pinnalla olevan paksun, sellulolasta ja ligniinistä koostuvan soluseinän ansiosta puu on materiaalina kovaa. Tämän soluseinän ansiosta puu pysyy pystyssä, kuten myös puusta rakennetut talot. Puuta ja nilaa ei löydy ainoastaan puuvartisilta kasveilta, vaan itse asiassa kaikilta kasveilta, jotka ovat noin karkeasti ottaen sammalta suurempia. Myös korkkia tai sitä vastaavaa suojakerrosta löytyy laajalti siemenkasveilta. Vertaamalla eläimiin voidaan siis todeta, että nämä kaksi jälttä ovat vastuussa kasvien ihon, verisuoniston ja selkärangan muodostamisessa. Tämän takia jäljentoiminnan ymmärtäminen on jo sinällään tärkeää kasvibiologian kannalta. Ilmakehän hiilidioksidia sitoutuu puuhun selluloosaan, ligniiniin ja muiden polymeerien muodossa. Puun muodostamisen ymmärtäminen on siten tärkeää, jos halutaan esimerkiksi jalostaa kasveja, jotka sitovat hiiltä nykyistä tehokkaammin. Minä ja tutkimusryhmäni tutkimme, miten jälsi tekee puuta ja nilaa, ja korkkijälsi korkkisolukkoa. Yksi iso tavoite ryhmällämme on ymmärtää se, miten solujen jakaantumista ja erilaistumista säädellään, jotta solujen jakaantumisen ja puun muodostumisen välillä pysyy tasapaino. Jälleen soluja on tuolla puun ja kuoren välissä kerros, jonka paksuus vaihtelee muutamasta solusta 10 soluihin, riippuen lajista ja vuoden ajasta. Puuvartisilla kasveilla soluja on yleensä enemmän, varsinkin alkukesästä. Solulla ei ole silmiä, joten ne eivät näe, missä kohtaa kasvia ne sijaitsevat. Sijaintin ymmärtäminen on kuitenkin tärkeää, jotta solut osaavat toimia oikein ja oikeaan aikaan. Esimerkiksi solu, joka on keskellä jälttä, ei saa erilaistua puuksi tai nilaksi, vaan sen täytyy jakaantua, kunnes sen tytärsolut ovat lähempänä nilaa tai puuta. On olemassa mutanttikasveja, missä puusolujen ja nilasolut erilaistuvat jakaantuvien solujen joukossa. Tämä johtaa siihen, että tällainen kasvi ei pysty tuottamaan toimintakykyisiä puuta ja nilaa. Jotta jakaantuminen ja erilaistuminen tapahtuisivat oikeassa paikassa ja oikeaan aikaan, solut lähettävät biokemiallisia signaaleja solusta toiseen ja viestivät siten toinen toisilleen. Yksittäiset erilaistuneet puu- ja nilaputkilot ovat mittasuhteeltaan samankaltaisia esimerkiksi vessapaperirullan hylsyn kanssa. Tähän liittyy toinen iso tavoite, eli ymmärtää, miten yksittäisistä nila- ja puusoluputkilosta muodostuu yhtenäinen putkisto, joka mahdollistaa veden ja ravintoaineiden kuljetuksen kasvin kaikkiin osiin. Tämä on haastavaa, koska uusia puun- ja nilansoluja muodostuu ja kertyy leveyssuunnassa, mutta nämä muodostuneet nila- ja puuputkilot pitää saada kohdakkain pituussuunnassa, jotta saadaan yhtenäinen nestettä kuljettava putkisto. Olemme tehneet itse asiassa aika vähän tutkimusta puukasveissa, vaan enemmänkin tällaisessa pienessä mallikasvissa nimeltään lituroha.
Sitä kasvatetaan usein tämän tyyppisillä agarmaljalla. Lituruoho on maailman tutkituin kasvi, koska sitä on helppo kasvattaa suuria määriä ja se tekee tuhansia siemeniä vain noin 2 kuukauden välein. Lituruoho on helppo risteyttää tai itse pölyttää ja sen perimä selvitettiin ensimmäisenä kasveista noin 20 vuotta sitten. Näiden ominaisuuksien ansiosta se on oiva geneettinen malli. Eli lituruohosta voi tehdä helposti mutantteja ja seurataan näiden mutanttiominaisuuksien periytyvyyttä. Lisäksi lituruohossa toimivat helposti nykyaikaiset molekyylibiologiset menetelmät. Ja mikä tärkeintä meille, lituruoho tekee puuta, nilaa ja korkkisolukkaa hyvin samanlaisella tavalla kuin puuvartiset kasvit, joskin paljon vähemmän. Palataanpa sitten takaisin tähän ensimmäiseen isoon tavoitteeseen, eli ymmärtää, miten solujen jakautumista ja erilaistumista säädellään, jotta solujen jakautumisen ja puun muodostumisen välillä pysyy tasapaino. Käyttämällä lituruohoa mallina saimme selville, että kasvihormoni nimeltään auksiini on hyvin keskeinen molekyyli jällensolujen välisessä viestinnässä. Huomasimme, että tätä auksiinia kertyy aina niihin soluihin, jotka ovat erilaistumassa puusoluiksi. Ja mikä mielenkiintoisinta, tämä auksiinia sisältävä solu näyttäisi viestittävän naapurisolulle, että sen täytyy jakaantua. Eli että sen pitää olla jälsisolu. Tutkimuksessamme siis selvisi, että auksiinin kertyminen yhtäältä edesauttaa puusolujen erilaistumista ja toisaalta varmistaa sen, että jälleenpuolelle jää aina jäljelle jakantuvia soluja, jotta uusia puusoluja voi muodostua myös jatkossa. Viime aikoina olemme edenneet myös tässä toisessa tavoitteessa, eli halusimme ymmärtää, miten leveyssuunnassa kertyvät putkilot yhdistyvät pitkittäissuunnassa yhtenäiseksi putkistoksi. Huomasimme, että tämä jo aiemmin mainittu kasvihormoni auksiini kulkeutuu solusta soluun ylhäältä alaspäin lituruohon puun pinnalla. Ja koska auksiinin kertyminen johtaa puusolun muodostumiseen, tällä mekanismilla saadaan muodostettua yhtenäinen putkisto, putkilo toisen jälkeen. Ja kuten mainitsin aikaisemmin, samalla auksiini edesauttaa solun jakautumista naapurisoluissa, jäljessä, varmistaen näin, että solujen riittää myös jatkossa puusolujen muodostumiseen. Tällä hetkellä ja tulevaisuudessa on tarkoitus paneutua vielä tarkemmin näihin 2 isoon tavoitteeseen lituruohossa ja lisäksi tutkia, toimivatko samat perusperiaatteet myös puuvartisilla kasveilla, kuten haavalla ja koivulla. Tutkimme myös, miten korkki muodostuu yhtenäiseksi kartioksi puun pinnalle. Kun suomalainen haluaa rentoutua, hän menee metsään. Keskeinen elementti metsissä on sen puut, jotka jälleen ansiosta voivat kasvaa jättiläismäisiin mittoihin, antaen samalla elinympäristön lukemattomalle määrälle eri lajeja, mukaan lukien me ihmiset. Siksi tutkin, miten jälsi tekee puuta.